tehdään ääniä. Paukuta vaan. Nyt kuulostaa hyvältä. Jatka vaan. Nyt pitää saada se oikein ding. Ui, mikä se on? Äsken tuli semmonen hyvä. Pistää vähän heiluu tää sisältö, niin sit se sit tulee semmonen rojinen. Lahden erikoistelkki. On erikoinen. Hommata herkempi mikki. Ei tullu hirveen iso. Laitetaan vähän lähemmäs. Joo, puoleen väliin. Tullu varmaan vielä vähän. Vielä voi tulla lähemmäs. Kolmasosa väliin. Ja voi olla hitusen lähemmäs. No, se on logaritminen asteikko. Onko tää hyvä? Joo, mutta ilman puhetta kiitos. Joo, otan nyt tähän kohtaan. Kuvataan sen nyt vielä. Myy ja kaaja 567. Tehän puuha jotain mun naamalle. Otetaan suusiksi, mä puhuin siihen. Ilmaa varmaan. Noin, joo, anna mennä. Yeah. Hei! Okei. Okay. Se on kääri. Se biisi meni! En mä muista. Jotenkin sillä. Niin. Ei se kyllä huori edessä joku. Kyllä siinä oli joku horsa. Beautiful and pussy is pink. I don't know. What the fuck?